Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa kuuntelemaan kesäkuun webinaaria, jossa aiheena tänään on kauppa, sodat ja niiden vaikutus sijoitusmarkkinoille. Aihe on hyvin ajankohtainen ja siitä saadaan joka viikko lisää uusia tietoja. Mutta nyt tähän alkuun muutama käytännön asia. Eli voitte esittää kysymyksiä tässä webinaarin aikana, johon vastaamme webinaarin loppupuolella. Eli voitte esittää kysymyksen kirjoittamalla sen hallintapaneelin questions-kenttään. Se questions-kenttä löytyy siitä näytön oikeasta yläreunasta ja siinä on semmoinen oranssi nuoli, jota painamalla saa sen kysymyskentän auki. Me nauhoitetaan tämä webinaari ja sen pystyy katsoa myös jälkikäteen ja linkki siihen tulee sähköpostiin. Webinaarin jälkeen tulee myös palautekysely, johon pyydämme teitä vastaamaan, niin pystytään taas kehittämään meidän webinaaria sisällöltään vastaamaan paremmin yleisön odotuksia. Mutta meillä on täällä tänään salkunhoitajat Anders Pelli, hyvää huomenta, Huomenta. ja salkunhoitaja Mark Mattila, huomenta. Ja mennään heti asiaan, eli tosiaan, niin kuin mainitsin tuossa, niin kauppasota ja siihen liittyvä uutisointi on ollut hyvin voimakkaasti esillä. Ja myös sijoitusmarkkinoilla ollaan seurattu huolestuneena sitä, että miten neuvottelut Yhdysvaltojen ja Kiinan välillä etenee, mitä vaikutuksia niillä on talouskasvuun ja sitä kautta sijoitusmarkkinoille. Tällainen epävarmuus on tietenkin sijoitusmarkkinoille myrkkyä ja siitä ei pidetä. Mutta Mark, mikä on tämänhetkinen tilanne Kiinan ja Yhdysvaltojen välillä? Ollaanko lähellä sopua vai kaukana vielä siitä? Joo, että tällä hetkellä lähinnä odotellaan kuun lopussa tapahtuvaa G20-huippukokousta, jossa presidenttien on määrä tavata. Ja nyt näyttäisi siltä, että he tosiaan tapaavat siellä. Eli eilen ainakin Trump viittasi, että tapaaminen tapahtuu. Ja ainakin Kiinan medioissa oli myös vahvistuksia siitä. Eli sitä odotellaan. Ja varmasti käydään neuvotteluita myös kulississa, mutta vaikuttaa siltä, että ollaan aika kaukana sopimuksesta edelleen. Meksikon kanssa Yhdysvallat pääsi aika nopeasti sopuun, mutta mun mielestä siitä ei voi vetää viitteitä tähän USA ja Kiinan välisiin neuvotteluihin, koska ne ovat luonteeltaan hyvin, hyvin erilaisia. Eli näyttäisi siltä, että aika pahassa solmussa ovat neuvottelut tällä hetkellä. Ja varmastikaan niin kuin nopeita päätöksiä tai ratkaisuja ei ole odotettavissa näistä neuvotteluista. Aivan. Eli tilanne jatkuu entisellään ja sitä kautta sijoitusmarkkinoiden näkökulmasta tietenkin on hyvin hankala kesä edessä, koska muutokset voi olla nopeita ja me saatiin eilen kuulla Trumpin presidentin vaalikampanjan aloituksesta ja Twitter kävi tosi kuumana taas kerran ja varmaan tämä kauppasota liittyy siihen presidentinvaalikampanjaan myös hirveän kyllä, läheisesti. Kyllä, ja eilen tosiaan Trumpin Twitter kävi kuumana ja muun muassa myös uhkaili Eurooppaa jossain vaiheessa. Eli nähtäväksi jää, että viekö Trump tämän kauppasodan jopa globaalilla tasolla, mutta tosiaan eilen alkoi vaalikampanja, niin liittyykö nämä kauppapolitiikka-asiat myös siihen, nähtäväksi jää varmasti osittain. Kyllä. Kiinalla on hyvin merkittävä rooli yhdysvaltalaisten yritysten arvoketjussa. Kiina tuottaa paljon muun muassa elektroniikkateollisuudelle välikomponentteja ja on siinä arvoketjussa hyvin ratkaisevassa roolissa. Niin miten tämä näkyy niin kuin yritysten näkökulmasta? Eli nähdäänkö me, että hinnat nousee ja katteet pienenee siinä samassa yhteydessä vai miten Anders näki sitten, että miten yritykset tähän voi reagoida? Joo, toi on mielenkiintoinen kysymys ja siinähän jos aloitetaan sillä, että mietitään, että tämän hetken taloussyklihan on vähän kumminkin hiipumaan päin ja loppumaan päin ja silloin tämä tariffitilanne ei tule niin kuin oikeastaan niin kuin enää hyvään aikaan, koska jos tämä tariffi tulee kumminkin vähentämään talouskasvua, eli volyymit pienenee yrityksillä. Ja sitten sen päälle se tulee vielä tekemään tietyn niin kuin kustannuspaineen yrityksille. Joillain yrityksillä se on niin kuin helpompi siirtää niin kuin loppukuluttajalle tai
niin niillä, joilla on hinnoitteluvoima, niin niille se ei ole yhtä suuri ongelma. Ja sitten pitää vielä muistaa se tosiaan, että Kiinan valuutta on heikentynyt aika lailla. Se on tuonut pientä tämmöistä niin kuin puskuria tähän tilanteeseen, mutta totta kai tietyillä toimialoilla nämä vaikutukset on ollut jo tähän mennessä aika suuria. Ja esimerkiksi Yhdysvalloissa on vähittäiskauppoja, jotka tuo tavaraa Kiinasta, ja joilla on niin kuin, niillä on muutenkin hyvin kova kilpailutilanne, että marginaalit sillä toimialalla on hyvin matalat, niin siinä tämmöinen 25% tariffi, niin se luo kyllä erittäin huonot toimialaedellytykset. Ja sitten jotkut kansainväliset suuremmat yritykset, niillä on myöskin mahdollisuus ehkä hieman kiertää näitä tariffeja sen kautta, että ne ehkä kierrättää tavaraa jonkun tytäryhtiön kautta tai sitten käyttää toisia maita, josta ne sitten hankkii nämä tuotteet. Eli sitä kautta ne pystyy lievittämään näitä tariffien vaikutuksia. Mutta kyllä se vaikuttaa yrityksen tuloksentekokykyyn, se on aivan selvä. Kyllä. Nyt on ollut puhetta paljon siitä, että esimerkiksi Vietnam on semmoinen maa, jota kautta yritykset voi kierrättää tavaraa, mutta kyllä se näyttää siltä, että se on se kuluttaja, joka sit saattaa viime kädessä maksaa ne tariffit kalliimpien hintojen muodossa. Eli siinä mielessä niin asiat ei ole ihan yksiselitteisiä. Kauppasodan uhrit, niitä löytyy hyvin laajalti ja kuluttaja viime kädessä on sitten. Ja juuri näin. Että Vietnam, Intia ja Taiwan on ollut tämmöisiä niin kuin ehkä suhteellisia voittajia tässä tariffitilanteessa, että sinne on niin kuin tuotantoa siirretty tai sen kautta kierretty tavaraa. Mutta sitten on taas toisaalta, vaikka Kiinan talous on vähän hyytynyt että tämän kauppasodan myötä, niin ne on menettänyt siinä kanssa niin kuin vientiä Kiinaan. Että se on ollut vähän silleen, että ehkä se nettovaikutus on kumminkin niin kuin hieman negatiivinen, mutta suhteellisesti ne on niin voittanut. Niin kuin Yhdysvaltoihin vienti on kasvanut suhteessa, niin kuin, ne on saanut markkinaosuutta niin kuin Kiinalta siinä pelissä. Aivan. Mutta kokonaistilanne on tietysti heikompi kuin mitä semmoisessa maailmassa, jossa ei ole tätä kauppakiista ollut. Aivan. Ja Yhdysvaltojen kuluttaja, jotkut arviot on ollut semmoinen $800 ostu niin kukkaron kevennys vuodessa, jos nämä koko tariffikuvio niin kuin eskaloituu vielä tästä nykytilanteesta. Et se on kumminkin aika mittava kuluerä kuluttajalle, ja jos ajatellaan, että vaalivuosi on tulossa ensi vuonna, niin se ei ehkä ihan ole se paras tilanne. Kyllä. Äänestäjien kannalta. Kyllä. Mainitsit tuossa suhteelliset hyötyjät maan näkökulmasta ja sijoittajia tietenkin kiinnostaa, että mitkä yhtiöt tai sektorit siellä pärjää. Osaatko sanoa näistä sektoreista ja toimialoista, että onko siellä, mitkä kärsii kaikkein eniten ja onko siellä suhteellisesti semmoisia toimialoja, jotka on vähän paremmin turvassa sitten tämmöisiltä kauppasodan negatiivisilta vaikutuksilta? Jos mä teen sen karkea jako, niin sykliset sektorit, no ne on niin kuin ollut se suurin häviäjä tässä niin kuin kauppasodan kiistassa. Ja sitten tämmöiset defensiiviset sektorit, kuten terveydenhuolto, yleishyödylliset yritykset ja muuta, niin niillä ei ole niin paljon niin kuin altistumista Kiinan suhteen, niin ne on niin kuin pärjännyt aika hyvin tässä ympäristössä suhteellisessa mielessä. Mutta totta kai se pidemmässä juoksussa myös, jos talous niin kuin vähän hidastuu, niin kyllä se vaikuttaa niihinkin, mutta pienemmissä määrin. Sitten jos tehdään sellainen pieni nosto nyt, kun on näin hyvät kesäilmat, niin esimerkiksi panimo, ruoka ja juomateollisuus, niin nehän on sellaisia perinteisiä sektoreita, joita tämä niin kuin kauppakista niin hirveästi kosketa. Et ne on niin kuin myös aika hyvässä suojassa. Sitten jos katsotaan Yhdysvalloissa, ehkä on kaksi yritystä, jotka tulee mieleen, niin yksi on Facebook, niillä ei niin oikeastaan mitään toimintaa Kiinassa, että ne on niin siitä, sillä tavalla neutraaleja sen suhteen. Ja toinen on niin tämmöinen Netflix, mikä on myös niin kuin sen suhteen niin kuin neutraali. Että ne niin kuin, niille tämä kauppasota ei ainakaan niin tuonut mitään suurempia negatiivisia vaikutuksia, ne ainakaan lyhyellä tähtäimellä. Kyllä. Ja tietenkin jos pidemmällä tähtäyksellä talous hiipuu, niin kyllä se sitten vaikuttaa kaikkiin yrityksiin jossain määrin. Kyllä. Ja pidemmällä tähtäimellä tai lyhyemmälläkin tähtäimellä tämmöiset niin kuin investointeihin ja semmoiseen liittyvät tuotantokalusteet tulee meidän Caterpillar esimerkkinä. Että ne varmaan on ollut ainakin aikaisemmin semmoinen hyvä signaali investointikysynnästä, eli niiden osalta saattaa jotain riskejä olla varmaan. Joo, niillähän tämä on tietysti ollut paljon suurempi ongelma, että siellä on
ensinnäkin nämä tariffit vaikuttavat niihin suoranaisesti ja sitten myös se, että näiden niin kuin loppumarkkinoiden kysyntä on vähän niin kuin hiipumaan päin samalla, että siinä niin kuin tulee suuria efektejä, että se on niin kuin, näillä yrityksissä on tämä tariffitilanne on varsin ongelmallinen ja samalla myös tämä puolijohdeteollisuus, joka on nyt ollut paljon esillä tämän Huaweiin mustalistoksen jälkeen, niin siellähän niin kuin on myyntejä niin kuin tilapäisesti vähentynyt hyvinkin paljon myös yhdysvaltalaisilla puolijohdevalmistajilla. Ja sen myynnin korvaaminen ehkä muille toimille, se kestää aina oman aikansa. Ja kun nämä yleensä toimii aika korkealla niin kuin kiinteällä kustannuksilla, niin sitten jos se volyymi tippuu, niin se näkyy sitä aika nopeasti siellä viimeisellä rivillä. Ja siellä alalla on tullut paljon niin kuin tulosvaroituksia tämän kauppasolkiston kiristymisen myötä, että se on ehkä se niin kuin yksi heikommista toimialasta. Ja sitten tietenkin autoteollisuus on toinen, mikä on ollut hyvin heikko toimiala. Autoteollisuus vaikuttaa sitten puolijohdeteollisuuteen ja kemianteollisuuteen, että sieltä tulee nämä kerrannaisvaikutukset aika nopeasti sitten näissä syklisissä sektoreissa tämän kauppakiston myötä. Että kyllä. Ne on ollut ne suuret häviäjät tässä tapauksessa. Meillä tuloskausi taas lähestyy taas kerran ja miten yritykset tämän kauppasodan osalta niin kommentteja, onko niitä ollut siellä esiintynyt ja miten sä näet niin tämän kauppasodan roolin tulevassa tuloskaudessa? Joo, tämän toisen kvartaalin tuloskausi, ainakin Yhdysvalloissa odotetaan, että se on kumminkin niin tulokset olisi kasvaisi niin miinusmerkillä, että se on ehkä 2% negatiivinen kasvu verrattuna viime vuoteen. No viime vuosia oli ehkä vähän poikkeuksellinen, kun Yhdysvalloissa oli tämä suuri verouudistus, joka sitten hyödynti yrityksiä. Mutta nyt tänä vuonna niin kun odotetaan kumminkin pientä tuloskasvun hiipumista. Ja jo edellisessä kvartaalissa monella yrityksellä oli niin kuin kommentoinnissa, että talouskasvu on hidastunut ja kustannuspaineet noussut. Ja tietenkin tämä kauppakiistahan ei niin kuin sitä tilannetta ollenkaan niin kuin parannut, että se niin kuin vahvistaa näitä trendejä. Että talous hidastuu edelleen jossain määrin ja kustannuspaineet tietenkin tuntuu tariffienkin myötä suorana niin kuin kasvussa. Ja pois lukien sitten vielä niin kuin palkkakehityskin on aika suotuisa, että siellä on niin kuin nämä tekijät niin kuin negatiivisena niin kuin yritysten kannalta. Ja kyllä me ollaan nähty, niin kuin tulosvaroituksia on tullut jo varsinkin näillä puolijohde sektorilla, että siellä on niin kuin ehkä ne suurimmat tulosvaroittajat ollut, että Broadcom, sen Huawei-myyntikielon myötä, sitten myös eurooppalaisia tämmöisiä alihankkijoita, näiden puolijohdeteollisuudelle, Siltronic ja muut, niin ne on niin kuin myös todennut sen, että myynti tulee olemaan huomattavasti heikompaa, mitä odotettiin. Ja kun näillä on kumminkin kohtalaisen tärkeä tämä niin kuin volyymi, niin se näkyy sitä aika nopeasti siellä viimeisellä rimellä, kuten aikaisemminkin mainitsin. Ja sitten Pohjoismaista voidaan ehkä sanoa, norjalainen kemian teollisuusyritys nimeltä Elkem, niin sehän varoitti myös reilu viikko sitten. Ja syynä oli tämä, niin kuin tämä Kiinan heikkous taloudessa, joka sitten johtuu osittain näistä tariffeista. Kyllä se on niin kuin pulpahtaa siellä täällä esiin, tämä tariffitilanne. Se on niin kuin yksi tekijä, joka varmasti niin kuin saattaa aiheuttaa tämmöisiä negatiivisia yllätyksiä tässä seuraavassa tuloskaudessa. Osittain nämä efektit nämä saattaa vielä näkyä niin kuin kolmannellakin kvartaalilla. Ne ei ehkä kaikki tule nyt tässä vielä esille. Että se on niin kuin, vähän tulee viipeellä vielä, että se tulee sitten loppuvuodelle. Ja tämä vuosi oli sikäli aika mielenkiintoinen yrityksessä. Tämä alkuvuonnahan odotukset oli aina, että loppuvuosi tulisi olemaan hyvin suotuisa yritys, erityisesti neljännes kvartaali. Ja jos tämä tariffikuvio kehittyy siten, että talous hidastuu ja kustannukset on kasvussa, niin silloin se on hyvin vaikea uskoa, että se saataisiin niin suotuisaa loppuvuotta kuin mitä ehkä alkuvuonna ajateltiin. Mutta saadaan nähdä, että miten tässä käydään että neuvottelun myötä. Että sehän voi kääntyä hyvinkin nopeasti tämä tilanne. Ei tässä kannata vielä niin kuin, heittää niin kuin, pyyhettä kehää. Yllätyksiä ja isoja käänteitä varmasti luvassa. Mites korkomarkkinoilla? Korot on laskeneet hyvinkin voimakkaasti tässä ja voisi sanoa, että on hyvinkin merkittävä fundamentaalinen muutos ollut. Miten korkomarkkinoiden näkymät? Kyllä joo, eli isoja liikkeitä on nähty, todella isoja. Varsinkin Yhdysvalloissa, jossa
pitkät korot on ollut voimakkaassa laskussa ja korkokäyrä on tasaantunut. Kaikkea lähti liikkeelle siitä, kun keskuspankit teki U-käännöksen rahapolitiikassa, eli siirryttiin siitä, että nostetaan korkoja, niin siihen, että leikataan korkoja. Eli puheet on siihen suuntaan kallellaan tällä hetkellä. Alkukuukaudesta niin Fedin pääjohtaja kommentoi, että keskuspankki tarkkailee näitä kauppajännitteitä ja tilanteita siihen liittyen ja on valmis toimimaan, jos tarve vaatii. Ja hän mainitsi myös koron leikkaukset olevan yksi työkalu. Eli kyllä isoja liikkeitä on nähty ja puheet on muuttunut aika lailla tässä viimeisen puolen vuoden aikana. Euroopassa niin Saksan 10-vuotinen on koko ajan lähellä alhaisinta tasoja, mitä ikinä on nähty, ja samoin inflaatio-odotuskin on laskenut reippaasti. Eli kyllä korkomarkkina hinnoittelee tällä hetkellä aika synkkääkin maailmankuvaa. Missäs mennään? Mikä on 10 vuoden Saksan korko tällä hetkellä? Eilen se laski reippaasti jälleen, eli se on siellä miinus 0,35 tasoilla suurin piirtein. Eli todella matalilla tasoilla ja ei ole ikinä ennen nähty näitä matalia tasoja. Mites lyhyet korot? Milloin näyttää, että meillä on positiivinen Euribor-korko? Mitä markkina tällä hetkellä hinnoittelee siihen? No markkina hinnoittelee, että se on muutaman kolmen vuoden päästä, eli se siirtyy koko ajan eteenpäin. Se odotus siitä, että se nousisi nollan yläpuolelle, eli asuntovelallisen kannalta se tilanne on siinä mielessä ihan hyvä. Kyllä, ja varmasti myös osakesijoittajan kannalta, että korkojen lasku tietenkin tukee osakkeiden arvostusta, ja me ollaan nähtykin arvostuskertoimien nousua tässä, että pelivaraa siltä osin on, mutta hyvin merkittävä ja fundamentaalinen muutos korkopolitiikassa on nähty tässä viime viikkojen aikana. Onko kauppasota uhka yrityslainoille? Miten sillä puolen menee? No joo, ihan yleisesti ottaen tämmöinen elvyttävä rahapolitiikka, tällainen ympäristö on ihan ok niin kuin korkomarkkinoilla. Jos miettii yrityslainoja, niin yritysten kannalta niin tällä hetkellä rahoituksen saatavuus on hyvää. Eli paljon uusia liikkeeseen laskuja tulee jatkuvasti ja niissä on hyvä kysyntä. Rahoituskustannukset on laskussa yrityksillä. Ja velanhoitokyky on hyvä erityisesti Euroopassa ja velan määrä ei ole myöskään mitenkään hälyttävällä tasolla Euroopassa. Eli näin ollen niin luottotappiot tulee varmaan säilyy matalana myös tästä eteenpäin. Ja yrityslainat omaisuusluokkana on siinä mielessä ihan mielenkiintoinen, koska siinä on kuitenkin se positiivinen tuotto-odotus edelleen ja kyllä selvästi niin korkoraha hakeutuu siihen niin. Ilman muuta tämmöinen ympäristö, jossa riskinottohalukkuus laskee selvästi, niin vaikuttaa myös yrityslainoihin, mutta tilanne näyttää tällä hetkellä ihan hyvältä. Eli huolissaan ei siltä osin tarvi olla. Mites Anders, maailmankaupan hidastuminen ja kaupan esteiden lisääntyminen on luonnollisesti uhka myös kehittyville talouksille laajemmin. Kiinasta paljon nyt puhutaan, mutta tuotot on ihan viime aikoina nousseet kehittyvillä markkinoilla. Mitkä tekijät siinä on taustalla? Joo, totta. No, viime kuukausi oli yllättävän hyvä kehittyvillä markkinoilla. Tämä vuosi on ollut muuten kohtalaisen haastava kehittyvillä markkinoilla, mutta viime kuukautena, niin se suurin tekijä on se, että likviditeettitilanne ja rahoitustilanne on parantunut maailmassa sen myötä, kun nämä korot on tullut alas. Eli taalan kurssi on myös heikentynyt hieman ja sitten Yhdysvallan korkotaso on tullut alas. Ja se johtaa siihen, että näitä rahoitustilanne näissä kehittyvissä markkinoissa paranee. Ja samalla se pitää muistaa, että näillä on maillaan myös positiiviset reaalikorot, eli sijoittaja sitten hakeutuu näihin markkinoille, jos se tilanne vähän näyttää paremmalta. Ja nyt me saatiin tämän kuukauden aikana kumminkin se Meksikon tilanne ohi, eli se olikin kumminkin tietyllä tavalla kehittyviä markkinoita uhkana se, että jos se olisi eskaloitunut se kauppakiista, niin se saatui taputeltua. Ja sitten noilla markkinoilla on muutenkin niin nämä pitkäaikaiset trendit, on kuitenkin olemassa, se on suotuisat. Siellä on hyvä demografia ja kohtalaisen hyvät kasvuluvut. Siltä osin niin kyllä se raha sitten hakeutuu heti, kun se tilanne vähän
helpottuvat nämä suurimmat uhkakuvat ja sitten tämä likviditeettitilanne parani, niin se raha liikkuu aika nopeasti sitten kehittyville markkinoille ja hakee niitä tuottoja sieltä. Niin se on varmaan se, niin kuin nämä päällimmäiset syyt, miksi siellä on nähty aika hyvää kehitystä. Ja sitten oli Intiassakin vaalit, jotka oli kumminkin aika hyvä lopputulema, ja Brasiliassa tehdään sellaisia poliittisia uudistuksia, jotka sitten pitkässä juoksussa pitää suosia niin kuin markkinakehitystä. Et ehkä voi sanoa, että kehittyvillä markkinoilla on tämä poliittinenkin riski ehkä jossain määrin pienempi, että se on ehkä siirtynyt vähän tähän kehittyneisiin markkinoihin, niin kuin jos verrataan historiaa, että aikaisemmin kehittyvillä markkinoilla on ehkä ollut enemmän näitä poliittisia riskejä, mutta nyt ehkä se tilanne on vähän niin kuin paranemaan päin siellä suhteellisessa mielessä. Ja maakohtaiset erot on varmaan merkittäviä, mutta se, että poliittisista riskeistä, niin niitä tulee aina olemaan, että me ollaan nähty Lähi-idän tilanteen jännittyminen ja koko ajan se poliittisella rintamalla kansainvälisessä politiikassa tilannekuva muuttuu. Vielä lyhyesti siihen tuloskauteen ja moni ihminen seuraa tiettyjä yrityksiä ja tuloskauden kehittymistä kokonaisuutena. Tarjoako tämä kauppasota joillekin yrityksille myös mahdollisuuden osoittaa syyttävä sormi johonkin muuhun fundamentaalisista ongelmista? Eli voiko sitä käyttää tekosyynä? No kyllä se varmaan on niin kuin olemassa se riski. Nyt ei ole mitään niin kuin suoranaisia viitteitä siellä, mutta kyllä se aina niin kuin tietyllä tavalla, jos toiminta ei ole kehittynyt niin suotuisesti kuin ajateltiin, niin sitä voidaan käyttää niin kuin vähän sille niin kuin tekosyynä. Luultavasti se ei ole niin kuin, sitä ei varmaan niin paljon tehdä, mutta kyllä semmoisia viitteitä aina löytyy, että se on niin kuin yksi tapa niin kuin saada vähän niin kuin sitä hengitystaukoa siihen niin kuin omaan tekemiseen, että saadaan niin kuin sitä, että se on joku ulkopuolinen tekijä, joka on niin kuin tämä suurin syy siihen, miksi menee huonosti. Että kyllä semmoinen niin kuin mahdollisuus on olemassa. Mutta kyllä se vaikuttaa siltä, että ne yritykset, jotka on niinku ollut tulosvaroittajia tai kertoneet näkymät heikentyneet, niin ne on ollut näitä toimialoja, jotka on ollut suurimmat altistumiset on tähän niinku Kiina, USA ja heikentyviin talousnäkymiin. Et siltä osin mä sanon, että sitä on hyvin vaikea todentaa, mutta kyllä se varmaan aina jollekin yrityksellä se houkutus on suuri, että saatettaisiin käyttää sitä vähän sellainen niinku korttina sitten, että päästään pälkästä. Kyllä, kyllä. Eli kauppasotatilanne on edelleen merkittävä uhka sijoitusmarkkinoille ja kerrannaisvaikutuksia ei vielä varmasti olla nähty ihan täysimääräisesti. Ja mitä pidemmälle tämä kauppasota tai tämmöinen neuvotteluiden pattitilanne jatkuu, niin sitä suuremmaksi sen hinta tulee kasvamaan, ja tällä hetkellä jos tekee tulkintoja neuvotteluista, niin kummallakaan osapuolella ei ole vahvaa tahtoa nopeaan ratkaisuun, eli Kiinalla on tietyt fundamentaaliset kulmakivet tukea sitä omaa teollisuustuotantoa ja tukea omaa talouskasvuaan. Ja toisella puolella taas on presidentin vaalikampanjat käynnistymässä ja tämmöinen jännite Kiinan kanssa tietenkin antaa Trumpille mahdollisuuden osoittaa sitä johtajuutta, mutta P myös tarjoaa sitten takaportin, eli kun neuvottelusopimus saadaan, niin hän pystyy sisäpoliittisesti käyttämään sitä omaksi hyödykseen, eli tilanne on siltä osin aika haastava ja sen vaikutukset talouskasvuun koko ajan kiihtyvät. Taktisessa allokaatiossa me edelleen suosimme yrityslainoja. Meillä on ylipaino yrityslainoissa ja kuten tässä totesimme, niin korkojen lasku on ollut erittäin voimakasta. Eli siltä osin valtionlainoja ja erityisesti lyhyiden korkojen, rahamarkkinakorkojen tuottonäkymät ovat aika alhaiset. Korkojen nousulle emme näe niin välitöntä uhkaa, eli siltä osin mitään negatiivisia tuottoja välttämättä korkopuolelta ei tulla näkemään, mutta yrityslainoissa edelleen on meidän näkemyksen mukaan se paras potentiaali, juuri niin kuin Mark totesi, eli rahoituksen saatavuus on hyvällä tasolla ja maksuhäiriöiden määrä erittäin alhainen. Osakkeiden osalta olemme hiukan varovaisia, pidämme siellä alipainoa ja erityisesti
kehittyvien markkinoiden tilanne tässä lyhyellä aikavälillä on iso kysymysmerkki. Toki niin kuin Anders totesi, että pidemmällä aikavälillä fundamentit ovat erittäin tukevia ja investoinnit ja pääomavirta on siihen suuntaan, mutta näin lyhyellä aikavälillä näemme, että sijoittajien näkökulmasta niin riski on suuri. Ja toki asia, mikä jäi tässä mainitsematta, on tuo Iso-Britannian tilanne, mikä myös tuo oman lisänsä tähän poliittiseen soppaan. Eli siellä on konservatiivipuolueen vallasta käydään tällä hetkellä kamppailua ja syksyn lokakuun takaraja Brexitille taas tulee, että saamme nähdä, että siirretäänkö sitä vielä uudelleen eteenpäin, että sekin on mahdollista. Siirrytään tässä kesätauolle, eli meillä on seuraava webinaari 22. elokuuta. Ja tosiaan, kuten tuossa aikaisemmin alussa mainitsin, niin tässä saatte palautekyselyn ja toivomme, että vastaatte ja lähetätte meille terveisiä, niin osaamme sitten taas mennä oikeaan suuntaan sisällön osalta, mutta omasta ja vieraiden puolesta niin oikein hyvää kesää ja palaamme asiaan sitten elokuussa. Kiitoksia.